taas! Tervetuloa Siskaisen Autistiveli videoblogin pariin. Ja tänään me lähdetään Veikon kanssa retkelle Kaunissaareen. Just lähdettiin tuosta Aurinkolahden aukiolta venesatamasta ja matkustetaan sinne Kaunissaareen ekaa kertaa ja tuu seuraa meidän päivää. Ja meillä on vähän asiaa myöskin vammaisten matka-avustamisesta. No niin, nyt ollaan tässä ensimmäisen vessan luona, niin tää ei ole ihan esteetön tää kulku, mutta niin kuin, kyllä tosta nyt periaatteessa pääsee apuvälineelläkin, mutta siinä on tommoset riuut. Ja sitten täällä on ihan tommoset huussit, että ei ole invavessaa. No niin, nyt me ollaan ensimmäisellä levähdyspaikalla Kaunissaaressa ja Veikon kanssa täällä. Ja täällä on nyt sitten tän näköistä. Tässä vähän kamera alaspäin, niin näette. Käännetään kameran suuntaan. Tämmönen. Tossa on tommonen pieni vesipiste. Sitten löytyy ihan roskikset. Tuolla on yksi teltta. Eli tänne ihmiset tulee telttaille. Ja sitten täällä on tosiaan tämmönen grillipaikka sitten. Että siellä voi sitten, katsotaan vielä minkä näköinen grillipaikka täällä on. Onko täällä ihan, miten laadukasta ruokaa täällä voi tehdä? Sehän on tietysti kokistakin aina kiinni. Eli täällä on ihan nämä perus tällaiset, että tohon saa ton tulen laitettua. Ja sitten täältä näköjään löytyy puita, että kaupunki hommaa tänne puut. Jees, ja tossa on ihan kiva tällainen merinäköala, niin tässähän on mukava istua ja syödä. No niin, sitten tultiin tähän tämmöisen mökin kohdalle kuin Roopen mökki. Ja tosiaan Helsingin kaupungin mökki. Ja täällähän on useampi näitä mökkejä täällä Kaunissaaressa. Että kaupunki vuokraa näitä mökkejä ja näin, että mitäs mieltä saat Veikko nyt sitten tästä, että täällä on näitä mökkejä vuokralla? Mitäs olisin kysynyt sun mielipidettä? Se on nyt väärinpäin se iPad. Sun pitää tulla tähän. Näin. No niin. Veikko kommunikoi tällä iPadilla. Ok. Joo. Munkin mielestä se on tosi ok ja mekin voitais Veikko, jos me oikein ajoissa vuokrattaisiin ja varattaisiin, niin vuokrata tämmönen. Mutta meidän pitäisi varmaan nyt ruveta jo vuokrailemaan, jos me halutaan ensi kesänä. Koska mä katoin, niin joka ikinen näistä mökeistä on jo vuokrattu tonne kesän loppuun saakka. Nonni. Nyt on ensimmäinen tämmönen ranta tuli vastaan täällä Kaunissaaressa. Ja tällainen rantahietikko täällä. Pieni poukama niin sanotusti. Ja täällä on hienoa hiekkaa. Pikkusen on kuulemma kiviä tuossa vedessä, sanoo tuo yksi, joka oli siinä äsken uimassa. Mutta niin kuin näette, niin ei ole ryöpätty tätä rantaa pitkään aikaan. Ja tää on hyvin ominaista helsinkiläisille rannoille, että kukaan ei käy ryöppäämässä näitä. Siihen olisi kiva saada vähän muutosta. No niin, nyt me löydettiin taas semmonen mielenkiintoinen kohta täältä Kaunissaaresta. Ja mä vähän näytän teille näitä maisemia. Täällä on tällainen kun on merimaisema. Ulappa näkyy sieltä. Näin. Näin, tämmönen kivikkoinen ranta ja näin. Niin. Sultakin, että mitäs mieltä sä nyt oot tästä maisemasta, mikä täällä on nyt tässä kohtaa? Mitä mieltä sä oot? Tosi hyvä. Tosi hyvä. Nonni. Munkin mielestä täällä voisi vaikka ottaa niinku eväät ja
Täälläkin pitää pikniktuokio. Joo, ja täällä on tällaiset aika leveät nämä polut täällä, mutta jonkun verran on tuollaista epätasaisuutta tuossa polussa. Joten ei ole ihan sellainen helppo tämä polku, niin kuin jos on liikuntaesteinen. Riippuu varmaan vähän apuvälineestä, mutta tosi upea tämmönen metsä täällä on. Ja tämä on tämmönen aarniotyyppinen tää metsä, että täällä on näitä kaatuneita puita jätetty siihen, niin kuin aarniometsissä jätetään. Varmastikin ihan rauhoitettu tää metsä. No niin. Nyt me tultiin, täällä on Kaunissaaressa tosiaan tämmönen kahvila aika lähellä vierasvenesatamaa. Ja nyt tultiin syömään tänne. Pekko syö tuossa vähän omia eväitänsä. Ja minä sitten tilasin tosta limppari. No niin, nyt kun on tää kahvihetki tässä meillä pieni eväspaussi, niin kerron teille seuraajille sellaisen uutisen, että Veikko sai tosiaan kielteisen päätöksen matka-avustamisesta. Eli hän haki 2 viikon reissuun, ulkomaan reissuun, lisätunteja 30 tuntia viikko ja sitten myöskin sen lisätuntien lisäksi hän haki niin kuin 2 avustajalle sitä päätöstä, että siinä olisi ollut 2 avustajalle töitä, kun olisi ollut aamuvuoro 8 tuntia ja iltavuoro 8 tuntia. Koska se käy yhdelle ihmiselle aika raskaaksi, jos 2 viikkoa joutuu olemaan siellä aamusta iltaan, niin hän sai sitten kielteiset päätökset sitten näihin. Niin mä olisin kysynyt Veikko sun mielipidettä nyt siihen, että sä sait ne kielteiset päätökset. Kamala vaikea. Kamala ja vaikea asia. Ja varmasti, koska eihän se ole millään lailla siis, jos ajattelee oikeudenmukaisuutta, niin mä kysyn teiltä katsojilta, että onko se teidän mielestä oikeudenmukaista, että Veikko saa kielteiset päätökset, kun sitten taas moni muu vammainen, joka tarvii sen avun, niin saa sen avustajapäätöksen. Mutta mä tiedän, että tässä on kunnissa isoja eroja, että toisissa kunnissa saa ja toisissa ei, mutta eihän se näin pitäisi mennä, vai mitä mieltä te olette? Laittakaa kommenttia, ootteko te saanut kielteisiä päätöksiä näistä matka-avustamisista? Tai ootteko saanut myönteisiä? Meitä kiinnostaisi Veikon kanssa tietää. Ja me tehdään tästä vielä ihan oma blogijakso tästä aiheesta. Nyt me lähdetään tänne Venesatamaan. No niin. Nyt meidän päiväretki täältä Kaunissaaresta alkaa lähenee Veikon kanssa loppua. Ja meillä oli oikein mukava päivä tuolla. Tehtiin semmonen reilu tunnin kävelylenkki ja käytiin vähän syömässä eväitä ja juomassa jotain ja oikein mukava. Voidaan suositella Veikon kanssa tätä paikkaa. Nyt vaan sanotaan teille, mä sanon omasta puolestani kiitoksia. Muistakaa tilata meidän kanava. Mitä sä Veikko sanot? Sanot säkin jotain? Sano jotain katsojille Veikko. No. Aina tästä. Nyt käännytään Sieltä. Hei. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin.